niin, mut sit vielä toisen se selviää ehkä huomisesta paremmin. Pitää katsoa vähän face-shotti. Ei sulla kans paljon pääs liiku, vittu. Vielä yksi. Ai vittu. Juuri näin. Se voi olla näin kauheeta. Mä voin kuvitellakaan edes. On pahempi kuin possible side effects. Taida olla mitään edes verrattamista. Kumpaa se sit mieluummin? Ai vittu! Suu puutuu. No shit. Oi voi.